No hei, täällä taas minä, jos tiedätte. Tämä kuva, joka tässä nyt on Minecraftista minun skinini. Ja tulisi vähän semmoista asiaa, että skinistäni ei oikein tiedä, koska haluaisin vaihtaa sen, koska en tiedä pidänkö sitä oikein enää, koska se on vähän melkein kuin naurunaihe, paitsi ei se nyt ole naurunaihe, mutta jos tiedätte Lartsu Filmsin, niin tämä on hänellä. Ja siitä kun oltiin pelaamassa Minecraftia, niin se ei oikein kivalta tunnu, että pitäisi sanoa, että ammutaan toi. Pitäisi ampua toi nalle ja tällainen. Koska mä itse tykkään karhuista. Mä oon tykästynyt tähän skiniin, jos se on niin söpö ja ihana. Ja sori jos tuolla näkyy jotain. Söpö. Niin, että ei se oikein semmoiselta kivalta asialta tunnu. Että koska tää ei oikeesti mun ees tää Minecraft-ukko. Ja mä en kerro tässä kenenkä se on. Niinkö mä kommenteissa kanssa, että kenenkä se on, koska se on mun salaisuus. Ja videoita on kyllä tulossa ja Minecraftista en mä nyt tiedä. Mulla on siis uusi kanava jo, koska mä en muista sitä yhtä kanavaani. Ja tässä on ei ollut pitkä aikaa pelattu Minecraftia ja kaikkea muuta pelattu paitsi Minecraftia nyt tässä. Ei ole pitkään aikaa pelattu. Mä oon kohta alkaa viikonloppu ja katsotaan jos me ei siinä käydä tehdä jotain, mutta lauantaina mä en kerkiä. Mutta kuitenkin. Tässä on tämmönen hieno kuva. Internet on tuolla. Toivottavasti tykkäätte tästä. Ja toivottavasti tykkäätte ja tilatkaa mut jos haluatte. Mutta kuitenkin. Tässä on tämä video. Muistakaa tykätä. Moi moi!